Привет! Продолжаем разговор о погоде. Тема этого видеоурока – времена года. Давайте послушаем, что о них расскажет по-фински Йоханна. Затем постарайтесь ответить на вопросы. После вопросов рассказ прозвучит снова, на этот раз текст будет на экране, вместе с переводом. А потом вы увидите ответы на вопросы и сможете проверить свои версии. Итак, времена года. Vuoden ajat. Vuodessa on 4 vuoden aikaa. Sanotaan, että luonto herää keväällä. Lumet sulavat, muuttolinnut palaavat Suomeen ja silmut puhkeavat. Keväällä on kuitenkin vielä viileää ja yöllä voi olla pakkasta ja päivällä voi sataa vettä tai lunta. Kesällä nautitaan valosta ja lämmöstä. Lapissa aurinko ei laske ollenkaan. Sanotaan, että Suomen kesä on kuin italialainen talvi. Heinäkuu on suosittu lomakuukausi. Ihmiset lomailevat mökeillä. Syksyllä poimitaan sieniä ja marjoja. Syksyllä sataa paljon ja tulee ruska-aika. Silloin luonto hehkuu oranssin, punaisen ja keltaisen eri sävyissä. Päivä lyhenee ja yö pitenee. Suomen talvi on pitkä ja pimeä. Talvella ihmiset luistelevat ja hiihtävät sekä uivat avannossa. Lumi peittää maan ja järvet ovat jäässä. Sää voi olla hyvin kylmä. Monet suomalaiset pakenevat kylmää etelän lämpöön. А теперь вопросы. Остановите видео и внимательно ознакомьтесь с вопросами. Можете даже выписать их. Во время следующего рассказа с переводом останавливайте картинку и внимательно читайте. Выписывайте незнакомые слова и отвечайте на вопросы. Vuoden ajat. Vuodessa on 4 vuoden aikaa. Sanotaan, että luonto herää keväällä. Lumet sulavat. Muuttolinnut palaavat Suomeen ja silmut puhkeavat. Keväällä on kuitenkin vielä viileää ja yöllä voi olla pakkasta ja päivällä voi sataa vettä tai lunta. Kesällä nautitaan valosta ja lämmöstä. Lapissa aurinko ei laske ollenkaan. Sanotaan, että Suomen kesä on kuin italialainen talvi. Heinäkuu on suosittu lomakuukausi. Ihmiset lomailevat mökeillä. Syksyllä poimitaan sieniä ja marjoja. Syksyllä sataa paljon ja tulee ruska-aika. Silloin luonto hehkuu oranssin, punaisen ja keltaisen eri sävyissä. Päivä lyhenee ja yö pitenee. Suomen talvi on pitkä ja pimeä. Talvella ihmiset luistelevat ja hiihtävät sekä uivat avannossa. Lumi peittää maan ja järvet ovat jäässä. Sää voi olla hyvin kylmä. Monet suomalaiset pakenevat kylmää etelän lämpöön. Отлично, надеюсь, более-менее все понятно. А теперь перейдем к ответам на вопросы. Останавливайте видео и сравнивайте свои ответы с написанными на экране. Все ответы – цитаты из текста, только некоторые немножко перефразированы. Mitä tapahtuu keväällä? Что происходит весной? Millainen sää keväällä on? Еще прохладно, ночью может быть морозно, а днем может идти дождь или снег.
Millainen Suomen kesä on? Финское лето, как итальянская зима. А в Лапландии солнце не заходит совсем. Milloin ihmiset ovat lomalla? В основном, конечно, имеется в виду. Июль – самый популярный месяц отпусков. Mikä aika tulee syksyllä? Ruska aika. Это то красивое время, когда цвет листвы меняется. Mitä ihmiset keräävät syksyllä? Ну, обычно осенью собирают грибы и ягоды. Переходим к зиме. Mitä ihmiset tekevät talvella? Катаются на коньках, катаются на лыжах и плавают в проруби. А многие сбегают на юг. Miksi monet lähtevät etelään? Почему же многие сбегают? Koska Suomessa sää voi olla hyvin kylmä. Потому что в Финляндии очень холодно, и от этого холода все как раз сбегают. На этом пока что все. Тренируйтесь, учите слова, составляйте свои тексты. Вдохновения вам и легкого обучения. Ахдан тас, мой-мой.